Niin vittu nyt teillä vittu siihen pizzaa saatana. Videokuva, ei kun väitä alle. Videokuva. Se oli koko ajan vittu. Woo! Grillattua pizzaa vitusti. Tulessa. Tulinen vittu, kattokaa mitkä liekit. Ui vittu. Näet sä Vade? Näet sä? Vittu mulla on tiedätkö kuuma. Motherfuckers! Motherfuckers! Hei kattokaa mun pizza käy vittu saa musta saatana. Se palaa. Ei oma lauta mit. Vittu saatana. Kattokaa vittu. Ei vittu saa musta. Jos ei kukaan muu syö, niin minä olisiko kos pekonit tonne noin? Vähän lisää, kattokaa. Woo! Take this motherfuckers! Ai vittu! Ai vittu! Tuolla on jotain penikoita vittu, kattokaa. Vittu siellä menee saatana pedofiili vittu. Ja biisi loppu siihen ja Tonin naamaan on hyvä lopettaa, yeah.